Seuraava kotipeli edessä lauantaina. Milläs fiiliksillä lähdette peliin? Hyvällä fiiliksellä, että viime peli oli jo parempi, siinä oli pari peliä hävittiin, niin päästiin taas, saatiin voitto siitä, niin hyvillä mieli huomenna lähdetään hakemaan voittoa taas. Niin teillä oli siinä pari tappiopeliä välissä, millä saitte käännettyä voiton puolelle nyt taas sitten edellisessä pelissä? No ei, jatkettiin samaa hommaa, siinä oli ihan hyviä pelejä, se JHT-pelikin, niin jatkettiin omaa hommaa, niin saatiin taas voittaa. Oot itse tehnyt nyt aika paljon pisteitä näissä ensimmäisissä otteluissa, niin mitä sanot omista suorituksista tähän mennessä? No ihan hyvin on peli kulkenut ja saanut hyviä äijien kanssa pelata siinä, niin saanut itse tehoja. Kuinka paljon tehopisteitä lauantaina ajattelit tehdä? No ei, lähdetään hakemaan joukkueena voittoja. Eiköhän niitä sitten tuu, jos sujuu peli.